Today we have a list of top 5 Finland. Número 5, Man Skarbear. Perkele, siihen koske saatana vie. Número 4, Apindeas of Timo. Because it came some stone or something through Timo's seat. Up in the ass of Timo. Número 3, Manpeet. Muuten hyvin, mutta täällä ei ole työpaikkoja. Sä kurkistelet siellä. Monis Voi olla pipopaa. Ei mä mene. Número 2, Boy Bikes in the River. Nauha loppuu pian, ei lopukaan. Voi humo. Honorable mention. Numero 1, Manteats how to use stove. Pieni opetusvideo on niinkin vitun yksinkertaisesta aiheesta kuin kaminan lämmitys. Tekee tätä, se kilistää, teillä on varmaan tuttu tää ääni yöllä. Tähän herää vittu kaikki! Ei sitä voi näin hiljaa ottaa. Ja sitä laittaa se kolisee vittu koko voimalla siihen. Sitten vielä vähän herättyys.